Kun avaat somekoneen oppilaille, he voivat alkaa liittymään somekoneistunnolle QR-koodin tai numerokoodin avulla. Oppilaita pyydetään keksimään käyttäjänimi. Sen ei tarvitse olla heidän oikea nimensä. Oppilaita kannattaa muistuttaa, että käyttäjänimi ei saa olla ketään loukkaava. Kun oppilaat ovat liittyneet istunnolle, voit klikata Aloita. Mikäli haluat yksin kokeilla somekonetta ilman oppilaita, voit valita Demo. Kunkin osallistujan tulisi näkyä nyt näytöllä. Jos kaikki ei päässeet mukaan, voit klikata QR-koodikuvaketta näyttääksesi liittymisohjeet uudelleen. Nyt oppilaat voivat aloittaa selaamisen ja reagoinnin somekoneessa. Muistuta heitä reagoimaan matalalla kynnyksellä, mutta oman mieltymyksensä mukaan. Kun oppilaat ovat tovin selanneet, klikkaa opettajan koneella Data-osiota. Somekone pysähtyy. Näytä millaista dataa kone kerää käyttäjistä avaamalla eri oppilaiden profiileja opettajan näytöllä. Huomaatte, kuinka somekone mittaa käyttäjien aktiivisuutta. Yhteisen tarkastelun jälkeen ohjeista oppilaita vastaamaan tehtävälomakkeen ensimmäiseen tehtävään. Voit myös ottaa tauon pois päältä ja ohjeistaa painamaan alhaalla keskellä olevaa datan tarkastelupainiketta. Jos haluat oppilaiden saavan kustakin harjoituksesta enemmän irti, voi pareista toinen painaa jakopainiketta ja toinen pareista siirtyä QR-koodin avulla tarkastelemaan heidän dataa. Näin toisella laitteella voidaan selata ja toisella tutkia. Kun oppilaat ovat vastanneet tehtävään 1, voivat he jälleen tovin selata ja reagoida somekoneessa. Tämän jälkeen klikataan profiiliosiota. Somekone menee tauolle ja voitte jälleen yhdessä tutkia. Nyt näette, kuinka kutakin käyttäjää profiloidaan heidän valintojensa ja aktiivisuuden perusteella. Yhteisen tutustumisen jälkeen voit jälleen ottaa tauon pois ja ohjeistaa oppilaita vastaamaan tehtävään 2. Tämän jälkeen taas selataan tovi, klikataan osiota Samankaltaisuus, tutkitaan yhdessä verkkoa, otetaan tauko pois ja oppilaat vastaavat tehtävään 3. Kun tehtävään on vastattu, voit antaa oppilaiden jälleen selata, jos aikaa on, mutta tässä vaiheessa voidaan myös siirtyä suoraan osioon Suositukset. Tässä osiossa näette, kuinka suosituksia tehdään eri perusteella. Suosituksia tehdään muun muassa toisten käyttäjien toiminnan perusteella, omien kiinnostuksen kohteiden perusteella, mutta myös satunnaisesti. Tutkikaa ensin yhdessä, jonka jälkeen laita tauko pois ja ohjeista oppilaita vastaamaan tehtävän 4. Kun klikkaat valmis, voit tarkastella lämpökarttaa, jossa näkyy yksittäisten käyttäjien ja koko ryhmän aktiivisuus liittyen tiettyihin kuviin. Voit myös tallentaa istunnon tietokoneelle ja jatkaa ensi kerralla avaamalla somekoneen ja klikkaamalla kansiokuvaketta.